No niin, nyt joutuu kyllä tekemään videota, koska tuli tehtyä semmoista ruokaa, että tuolla internetkokkien uudella kuninkaalla Niilo 22 pyörisi varmasti sukat jalas nimittäin. Mä ostin nyt tällaista tuotetta, kuin tofua. Ja se, niin kuin siinä lukee tässä, kun vähän se saa valoa, niin siinä lukee, että pehmeä miuk. Eli se oli pehmeä tofu. Mä ajattelin ostaa sitä kiinteä, mistä osasi kivoja tofukuutioita aina, kun käy jossain syömässä kasvisruokaa, jossa on tofua, niin sellaisia kuutioita, no tästä oli tuollaista, saisiko se, mä yritin sitten, no siitä ei kyllä näy yhtään mitään, mutta siitä oli tuollaista, jotain sai niinku palojakin säilymään tällaisia, mutta suurin osa meni tuollaisiksi ihan niinku käytännössä jauhelihan näköiseksi, pikkuiseksi mössöksi. Mä näin sitä tuohon pannulle, sitruunamehu olisi ollut vissiin aika paikallaan, jotain sellaisia mastinta mulla ei ollut tuolla internetissä, no suositeltiin sille sen kanssa käytettäväksi. Mä laitoin siihen ihan siis rypsiöljyä, soijakastiketta. Sitten mä heitin kumpakasta nyt oli? Tuo oli tuota basilikaa. Basilikan jämät. Sitten taas sellaista thaimiksia, mikä oli mennyt vanhaksi vuosia sitten. Mulla ei ollut silloin maasille mitään käyttöä. Niin laitan nyt sitä sitten ja tuota chiliä laitan siihen. Eli niinku aivan täysin hatusta vedetty omituisia maasteita. Ei mitään haju, miten ne toimii yhteen. Siinä mä sitten tuolla pannulla yritin saada sen niinku jonkinlaisissa palasissa sen soijan siihen, ja kyllä se niinku säilyikin melkeinpä. Mut siinä sitten heitin pakaste vihannekset siihen päälle. Siis tässä on tää papukukka, kaali, porkkana. Mulla takalla nää muuta toisekoitus, mitä kaupasta tänään kävi ostamassa. Ja siinä on me olla sitten ihan tovin aikaa. Ne pakaste vihannekset sulaa. Keitin makaronia tuossa kattilassa 3 desiä. Uskon, että sit on kattia likaamaan tonne noin. Vedenlorinaa. Tämä on Niilo Rastos tyyppinen huumori, ehkä tähän väliin, kun tämä oli Niilolla aamun huumoria. Niin. Keitin makaronit, laitan ne tuohon sekaan ja nyt sekoitan sitten. Ei mitään hajoa, mitä tämä maistuu. Mulla ei, niin kuin, ei pienintäkään käsitystä, mitä mahtaisi olla tulossa. Tässä on toi soija, mikä on kuutiona, niin se on tässä näitä makaroneja tuonne sekaan tässä niin hajonnut. Tässä on lämpö tuollainen, millä Niilo vettä keittelee, eli se on nollassa. Ei, no, kyllä siellä ihan porisi kyllä noin liemet alla, kun tää keittely oli päällänsä, mutta ajattelin, että sammutetaan se, pistetään vielä makaronit, ja niitä nyt ei makaroniakaan harvemmin paistella, jotain nuudeleita, siellä olisi voinut paistaakin tässä, mutta ei oo, mutta tässä on siis soppanuudeleita tottakai oo, mutta mä ajattelin, että tehdään niistä, että tehdään nuudelisoppaa jahkaniikseen, ja ostetaan sitten jostain vaikkapa Etnokaupasta vuosista jotain isoja nuudelilevyä sitten tällaiseen kokkaukseen, mutta ei siitä sen enempää. Ihan tällä roskisti. Mulla on niinku kuvasta, kun mulla on toinen käsi tässä kameralla. Ei oo jalustaa, se tärisee. Joten ihan tällä rahalla kädellä tosta noin. Kaadaan, että varsinainen herkku ja herkku kyllä. Ei oo ehkä ihan niinku seurahuoneella eikä mitään porvarisafkaa, mut kyllä on taas ulospano niin estehtinä. Jos sen kuvasta tätä videota näyttäisin, itse asiassa pitäisi ostaa iPhone. Että saisi Instagramin käyttöön, ja sitten kun mä ottaisin Instagramin, kun mä postaisin nettiä, kyllä olisi niinku ihmisillä varmasti sukat pyörisi jaloissa, että sanantaa käyttääkseni. No ja siellä vielä viimeiset murut. En tiedä. Omaa luokkataustaa saa ne joskus pohtia. Mä varmaan köyhän perheen lapsi on. Itseni oli ekonomi, se tässä paljastettakoon. Ja no, tietysti edelläkin hän ei ole edes mennyt. Mutta olen oppinut syömään ruokaa loppuun asti. Kummastelen kovasti, ja tavallaan jopa siis kummastelen ihmisiä, jotka eivät syö ruokansa loppuun asti. Mitä järkeä on tehdä ruokaa sitten, syödä sitä lautanen mielikientyyksi ja heittää loput menemään. Tekee sitä verran kuin syö. Ala-asteella opetettu. Ja tuolla toi Raspberry Pi jauhaa sieltä. Suuri sankarini idol, niin Niilo 22. Raspberry Pi on tuolla noin. Sitten mitään sellaista, mikä oikein kiinnostaa. Se mokkamasterit kyllä kiinnostaa, mutta ja tosta olen lukenut tuosta romaaniin. Mä en oikein saanut juonesta kiinni. Siinä on tosi paljon henkilöhahmoja. Pistetään toi tästä paussille, että voitte katsoa toi tuo Niilo 22 mainoksia, jolloin pinää tässä näin, niin pääsette samanlaisia fiiliksiä kuin mitä mulla on ollut tässä kokkailun alla. Myöskin sen huumorivideon katoin tältä aamulta. Päivähän on 27.4.2013. Jep. Mun Facebookin, sensuroidaan sinne kaikissa tällaisissa videoissa, tai siis screenshoteissa, kun näkee, että joku on jossain netissä ja oho. No niin, mä imuroin täällä tänään, tuossa on toi imuri tuolla noin. Imuroin tänään ja sen takia mulla ei ole
Lampun töpseli seinässä. Mutta niin kuin olin sanomassa, niin kun näkee jotain kuvankaappauksia, ihmiset jotain näyttää, miltä joku plugini näyttää tai miltä joku se vain näyttää, niin niillä on blurrattuna kaikki nuo tabit, missä ne on. Mulle te on niin hirveästi, että siellä on jollain Little Rocks, Your Shadow, sitten Elias Stepups, Facebook, Revealed, N, Oy Soja AB ja Herra Hu, eli Huge L, jota kuuntelin tuossa noin. Mennään tuon Facebookin pois, että saa mun kavereiden nimi selville. Ja niin, kauan tätä nyt hetki ollaan vältelty, mutta ennen pitkässä joka tapauksessa täytyy tehdä nimittäin maistaa, joka makuista tästä ruoasta tuli. Resepti tuli alussakin, mutta siis kerrottakoon vielä, että marinaaliksi soijahan pitäisi olla marinoida, niin siis ennen soja oli ensinnäkin tätä pehmeätä, gourmet pehmeä soija. Proteiinia vaan 6 grammaa, vai olisiko ollut peräti 8 grammaa 100 grammassa, eli aika vähän. Se oli sitä marinaadissa rypsiöljyä, soijakastiketta, chili, jotain Thai mix maustetta ja sitten basilikaa. Joo. Ja sitten pakastin vihannekset päälle ja ehkä sinne soijasoon vähän aikaa, jotain ihan niin kuin hyvänkin aikaa marinoitu, joku 10-15 minuuttia ehkä. Sen jälkeen aika piakkoin pastat tulille. Keitin ne, sekoitin, annoin ihan hetken aikaa olla ja nyt maistetaan. Nyt itseäni kyllä jännittää. Ihan kuumaa. Soijakastike siinä maistuu oikeastaan aika paljon, että sitä muista maustelta. Se on hiukkasen on tunkkasta, sinne Thai Mixissäkin olisi suolaa melkeinpäin niitä, niin vähän kyllä. Mm-hmm. Mutta siis on sen verran kuuma, että niinku, ei tule hirveästi edes kellä pidä, antaako saa puhua suussa. Niin se vaan piti sanoa, että toi on vielä sen verran kuuma, että ei tule hirveästi tuossa kielen päällä sitä ruokaa pidettyä, kun polttaa. Eli enemmän silleen hamsterit yli tuonne poskeen vangitsee sen ja mussuttelee sitten menemään vaan. Mutta siis no soijakastikin siinä maistuu hyvin pitkälle. Eli ensi kerralla varmaan kannattaa laittaa vähän vähemmän kuin se 2 ruokalusikallista. Etenkin jos käyttää jotain suolasta maustetta, niin kuin se Thai Mixia. Tiedä, että Thai Mixille mulla ei ole mitään käyttöä. Ehkä se on ihan, en mä tiedä, sitä voisi varmasti ruveta heittelemään minne sattuu, mitä sattuu. Aika usein tehdä semmoista dalia, mikä on intialaista ruokaa, sitten voisiko olla maasta. Mä teen sitä nimittäin aika usein, niin kuin kerran viikossa ainakin, ja sitten syö kyllä pari päivää. Ehkä niin voisi joskus laittaa sinne ihan niin kuin kokeellisen, että tuleeko siitä hyvää, maistuuko siellä hyvältä. Ja jos maistuu, niin sitä menee, jos ei se maistu hyvältä, niin sitten tuli vähän käytetty, ja sitten voi jotain muun ruokan kokeilla heittää. Nuudeleita voisi kyllä ostaa, ja sitten ylipäätään soijaa toi oli ihan niin tästä lähikaupasta ostettu. Olin tähän hommissa 6 asti, niin en kerran niin 6 asti olisi tällaiset isoista kaupoista ostaa mitään, mutta tuossa on yksi lähikauppa, mistä asti, niin mikä on 10 asti, niin sieltä kävi ostaa sitten soijaa. Mutta siis jatkossa sitä soijaa jahkaista taas kokkaan, niin kannattaa sinusta etnokaupoista varmaan käydä hakea, koska sieltä saa hirveän paljon halvemmalla. Ja sitten tosissaan ensi kerralla pitää muistaa ostaa sitä kiinteet soijaa. Ruoanvalmistus, jos joku haluaa tätä mun reseptiä toisinta, niin myöskin se, että niin kuin alkuun johon olen saanut kaivettua sitä soijaa ulos sieltä paketista melko lailla ehkinä möhkäleinä, niin tuolla talouspaperilla sitten niin kuin käänin sitä, niitä kimpaleet talouspaperia vähän puristin silleen, että ne pyörittiin silleen, että niin kuin saa sen, ei ole talouspaperin periaatteessa kuivaa kohta, että kaikki mitä se yksi talouspaperiarkki nyt vaan imee siitä pienestä möhkäleestä sitä soijaa, niin imeä sitten kosteutta pois, jolloin sitten se soija taas ottaa sen marinaadin itseänsä paremmin. Mutta ei siinä, tuo ruoka varmaan tässä on jäähtynyt. Voitte vaikka kommenteissa kysyä multa sitten, että tykkäsinkö vai enkö tykännyt, niin päästään palaamaan asiaan sitten. On tämä varmaan ihan hyvä. Siis annetaan sen arvonsa, että 3/5/5 ja sukat pyörii jaloissa. Joo. Mutta eipä siinä sitten muita kuin, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä.